Kyllä tuolla välillä salamoi aika isosti. Parvekkeelta näki. Mutta ei tänne mitään kuulunut. Et se on varmaan ollut sitten kauempana. Kun Henna sanoi, että hirveä ukkonen ollut Splitissä. Saa nähdä kulkeeko edes lautat, kun on näin myrsky. Huhhuh, on tämä kyllä taas yhtä sähellystä heti aamusta. Silmästäkään en ole nukkunut, tai no ehkä muutaman tunnin. Jes, ilmoitin, että suihku oli rikki siellä, että eivät minua syytä. En niillä mitään lunch switch-pakettia ollut siellä, koska se sanoi, että 5 tulevasti jengi. 5:ltähän se lautta lähtee, tai siis 20 yli 5. En mä rupee mitään lunch-pakettia ottamaan. Saakeli. Mieluummin haluan päästä perille Splittiin. Mut ei täällä enää sada. Vähän katoinkin tosta säätiedosta, että säätiedoista katoi, että ei se pitänyt ukkostaakaan kuin siihen 4 asti. Ja on se näköjään onneksi loppunut. Eipä mulla nyt sitten oo mitään ruokaa eikä vettäkään, että ois kyllä lunch-paketti ollut ihan jees, mutta Eipä sitä mikään nappi mene. Kyllähän se pahoitteli todella kovasti. Kyllä on rauhallinen kaupunki. Ois voinut ulkonakin nukkua, jos ei ois satanut myräkkä. Mä oon niin vieraassa paikassa, niin mulla on varaa ottaa riskejä. Kaikki nämä laivat, mitä lähtee, niin niihin on yritettävä päästä. No onneksi pyysi apua, tässä pitää vittu mennä se ihme mäki sinne. Tonne jumalauta 2 kilsaa. Ehkä se taksi olisi ollut fiksu kympilä, mitä se tyttö ehotti. Oi helvetti. Vittu, että mä en oikeasti kestä tätä meininkiä. Tästä Kroatiasta nyt on vähän jakkautuneet fiilikset, että mut en tiedä, en ehkä kyllä lähde toista kertaa tänne Kroatiaan. Vähän nyt semmonen viilis ollut tässä. Se on vaan ongelmia koko ajan. Mut hei, ihana hotellimies kuitenkin tuli kadulle asti opastaa mua tänne. Et pitää arvostella kiitollinen, että haluaa minut kotiin ehjänä. Ja eilinen kroatityttö, niin se oli kyllä asiallinen. Selitti mulle selkeästi, mutta en meinannut silti osata. Ai vitsi, on kyllä kuuma. No nytpä mulla ehkä on oikea suunta. Heijastihan täällä pitäisi olla näin pimeällä kujalla. Mut ei tää oo kyllä minusta ollut niin kiinnostava saari, että minä tänne vartavasti tuli sinne. Viimeinen lauttaretki, mitä kulen täällä Kroatiassa. No, housut on hangannut mua 2 päivää. Mulla on ihan punaisena reidetkin. Ihania tämmösiä pimeitä kujia täällä seikkailla. Nyt pitää kysyä, että mistä lippu ja mikä on oikea laiva. En nyt uskalla tohon laivaan mennä ennen kuin tiedän, että mikä laiva edes on kyseessä. Ottaa niin paljon päähän tällä hetkellä. No ei tämä vittu ole auki vielä. Kello on tasa. Vittu, tähänhän muodostuu jo jono. Miten ne ei ole vieläkään auki? Ei täällä nyt mikään pelitä. Jumalalta se ovi aukes. Pääsenköhän kotiin? Port 1:ltä lähtee, tää on port 2. Missä vitussa on port 1? Että missä on port 1 sit? Vittu vastasi, että ihan ihme kieltä. Saatanaakaan. Ehkä se tästä. Toikaan mä oon ymmärtänyt mitään, mutta mä kysyin, että spin. Niin sitten mä osoitin tätä. Täällä nää muutkin seisoo ja tuokin mamma näytti, että tästä se lähtee, niin pienellä jännityksellä nyt lähetään.
että mistä saarelta seuraavana löytyy jani, on varmaan se yleisin kysymys. 10.40 plus hotelli 106 euroa, niin 116 euroa tuli niinku hinnaksi tälle saariretkelle, että semmonen seikkailu. Tän pitäisi lähteä 20 yli ja kello on kohta, mutta ei tällä näy mitään laivaa. Kaikki on jotain paikallisia. Ei oikein nyt mennä sopia tänne miljööseen meikäläinen. Vähän pelottaa nousta, kun ei tiedä minne vittu sitä vielä päätyy tästä. En ole enää yhtään vakuuttunut siitä, että kotiin pääsisin. Olen tästä puhelimesta, niin rikkipanssarilasi, niin se heijastaa mun videot tälleen typerästi. Toi valon. Olisinkohan minä nyt Splitissä. En mä enää kiinnosta paskaakaan. Mua ei kiinnosta yhtään mikään. No, enpä ottanut onneksi avaintani mukaan, että Henna pääs sinne hotellimajapaikkaan. Mä oon niin väsynyt, mä oon niin loppu, mä oon niin väsynyt elämää. Mä oon väsynyt Kroatiaan. Mä oon väsynyt tähän laivailuun. Mä oon kuitenkin nyt Splitissä. Mä pääsen täältä kotiin parin päivän päästä. Vittu. Vähän meinas itku tulla siellä eilen saarella, mutta ei ihan tullut. Pidi hermot sen verran, että pystyi yöpyä siellä. Mä oon kuitenkin nyt Splitissä. Mä pääsen täältä kotiin parin päivän päästä. Vittu. Vähän meinas itku tulla siellä eilen saarella, mutta ei ihan tullut. Pidi hermot sen verran, että pystyi yöpyä siellä. Syödään nyt jotain ainakin tästä. Pakko ostaa ruoka. Jos ois oottanut siihen kuuteen, niin ois saanut se aamiespaketti. En vittu oota. En sekuntiakaan. Nyt vain jotain syödä sentään. Joku pikantti. Pato onkin 5.70. Ai vittu, en oikeesti. Tämä päivä menee vähän hukkaan nyt lomapäivistä, mutta se on elämä joskus sellaista. Tuo oli jo kyllä maukasta. Selvisin. Ei tää matkailu kyllä ole ehkä mun juttu. Nyt nukkunut tässä muutaman tunnin päikkäriä ja katsoo, että jaksaako sitä tänään tehdä vielä jotain. Henna kävi Marian kukkuloilla. Minä en sinne jaksanut lähteä, kun olin niin uupunut. Nyt käyn katsomassa ton lähikuppilan, kun en ole siellä koko loma-aikana vielä käynytkään. No nyt tehän täällä sattaakin jo. Voi perkele. Punkkua. Ihan ok. On se minusta vähän erikoista, että Red Bulli on kalliimpaa kuin viini. Olisin halunnut dalmatialaisen munakkaan, mutta tää keittiö menneekin kiinni. Tuossa kolmelta meni kiinni. Tää on kyllä ihan tämmönen kiva pikkukapakki täällä. Huomenna kyllä tullaan aamiaisenne tänne, tai mä tuun. Ja mä voin Hennaa tietenkään pakottaa, mutta kahvia sais täältä ja hyvää aamiaista. Testataan nyt samaan rahaan tämä valkoviinikki. Täällä on kyllä mukava tarjoilija. Antoi minulle suosituksen iltaruokapaikkaan. Tää on oikeesti tosi viihtyisä tämmönen pieni kuppila. Mä tykkään itse tosi paljon. Tässä on sitä meininkiä.
mitä oli eilen siellä rannalla, niin sanottua fiilistä. Se fiilis kummasti katosi, kun jouduin oudolle saarelle ilman mitään tietoa. Hyvä mesta, hyvä fiilis. Tos tykkäsi. Tos oli sitä kunnon fiilistä. Outo, ettei ole aiemmin tullut käytyä vaikka ihan naapurissa. 5 € viini vaan. Otin valkkari, punkkuu. Huomenna aamiainen. Ei ole aiemmin tullut tajuttuukaan. Anto hyvän tipsin. Lähdetään paikalliseen ravintolaan, missä on lihaa ja kalaa. Nyt katsotaan avaako se Henna ove. Opiskeluhommia. Minä kävin tuossa äsken kahvilla lähikuppilassa. Siellä on hyvä aamiaispaikka löytynyt. Ihan nurkan takana. Jännä, ettei olla tajuttu ennen. Kaiken näköistä, mutta kanasipsiä on tänään. Vinksisipsiä. Jani päiväkirja testaa tänään vinksisipsiä. Outo tuoksu, todella outo tuoksu. Joo. Outoja. Ei edes mitenkään kovin erikoisia. Ei ole kovin erikoisia. Näissä mikään vinksi maistu. Sipsi ja mauste. No joo. Kai tässä jotain kananliemi maustetta on. Kananliemikuutio laitettu sinne. Mut arvosana tälle sipsipussille on. Joo, pitäisi joku restaurantti löytää. Mä oon antanut nyt Hennalle valla ohjata meitä. Me ei katsota Google-arvosteluja. Vai kattoko se Henna? Huijako se Henna tässä pelissä? Ei ollut Pille Peino, oli Pilla Ponkki Australiasta. Vähän kalliimpaa kauppaa. Siinä on ihan tyylikäs, joo. Kroatialainen elokuva juliste. Onko täällä joku leffateatteri jossain? Smash Burger ja Henna löytyy. Kyllä se... Tultiin jonnekin... Italialaisen Mati hampurilaisen ja Henna otti chicken hampurilaisen. Kyllä kovin häppönen. Ei ehkä edes 25 arvonen. Todellakka. Ei todellakka. No siis lihaa hyvää, mutta ei tää nyt muuten mikään kovin erikoinen ole, jos sanotaan suoraan. Ehkä huono tähän mennessä. Niin. Ei ollut parasta ruokaa tämä. Tuommoista sisältä. Joo, äsken oli todella hyvä tommonen kombo suussa. Oli pihviä, sit oli sitä pekonia, dalmatian leikettä ja sit oli cheddari. Se oli oikein maukas. Mut ei enää niinku hirveesti kastikkeita käytä näissä ruuissa. Mitä niinku Heseessä ja Mäkissä majoneesi on melkein jokaisessa. 8 € oli vesi. Loppulasku 49. Mut ei jätetä yhtään tippiä. Nonni. Älytöntä. Huono ravintola. En tykkä. Henna meni vessa. Ei täällä paljon porukkaa, mutta tosi hidasta tää palvelukki. Paikallinen Jaffa 1,50. Paljon halvempaa kuin vesi. Siellä ravintolassa. Saatana, laittaa samaan kuppiin. Piti Hennalle tilata.
Mut hauska kun suomea puhuu se töttörö kuppi. Sit se sanoo kiitos. Töttörö. Töttörö kuppi. Ihan huippu. Italialainen osa suomea. Niin. Huikee. Pistasia. Bueno jäätelö, ihan hyvä. Kinder Bueno. Split, hei, nyt sattuu Juha. Split Heidukilla on treenit. Eiku vittu, toi oli sitä rugbya muuten, mitä ne pellaa. Paikallinen rugbyseura. Rupesin jo nukkumaan tossa. Eilen en mitään erikoisempaa sitten tehnytkään. Katso mitä huomenna keksii. Virallinen viimeinen päivä ennen kotiinpaluuta.